Moro! Mun kamera meni paskaksi. Eli me oltiin kuvaamassa soluttautuja leffaan. Rehellisesti sanoen, yhtä pientä 5 sekunnin kohtausta, missä vaan oltais juostu eteenpäin. Koska siinä kohtauksessa näkyy mikki siinä kuvassa. Me tajuttiin se vasta, kun se oli leikkauspöydällä. Mutta sitten siellä kuvauksissa kävikin semmonen juttu, että mun kamera lähti irti yhtäkkiä vaan mun telineestä. Ja se putos tää näyttö eellä. Siihen tuli tommonen halkeema. Tää kamera on palvellut mua uskollisesti noin 1,5 vuotta ja sitten se menee rikki. Voin sanoa, että vituttaa. Sitten tosiaan muihin aiheisiin. Tai itse asiassa tää kaikki liittyy samaan. Niin, tää kaikki liittyy samaan ja me ruvetaan kertoa siitä paskasta nyt. Eli tosiaan tää leffa meni nyt vähän niinku puihin ja tätä leffaa todennäköisesti, tai ei oikeastaan tulla tekemään. On lukuisia eri syitä, miksi tää projekti nyt kaatui ihan kokonaan. Tänään kuvauksissa se viimeistään tuli selväksi. Siis joidenkin tiettyjen työryhmäläisten välillä oli sitten semmoista eri puraa aika voimakastakin. Ja johon me ei voitu vaikuttaa oikeastaan mitenkään. Siellä oli jopa rehellisesti sanottuna rasismia. Ja aggressiivisuutta. Sitten siinä oli myös semmoinen, että jos sieltä porukkaa ruvetaan sitten erottamaan, se menee siihen, että käsikirjoitus joudutaan kokonaan tekemään uusiksi ja muuta. Me ei saada uusia tyyppejä välttämättä siihen niin. Heti. Soluttautujen tarina on vähän niin kuin tässä. Tää on niinku nyt rip sekä mun kameralle että tälle itse leffalle. Mutta mä sanon oikeesti sen, että me saatiin mun mielestä tosi hyvää matskua visuaalisesti etenkin. Ja tässä on varmaan niitä parhaimpia paloja. Thank you.
Elikkä joo, siinä oli niitä pätkiä ja tuli tosi hyvää materiaalia. Mä, Oskari ja sitten meidän kolmas päätekijä Juuso. Me ei edes kerätty tekemään niin kuin meidän kaikki isompia kohtauksia. Ja mä en edes kerännyt näytellä omaa roolia, niin tai Juuso, Ville kerkes, mutta... Niin, ja mähän olin melkein joka kohtauksessa, mutta niin. Mulla ei ole puhetta melkein yhtään. Koska mun kameran tilanne on se, mikä se on, mä aion sitten hankkia järjestelmäkameran. Koska tällä hetkellä, mä kuvaan mun omalla kännykällä tällä hetkellä, kun ei ole mitään muuta. Hei, älä valita, mäkin kuvaan mun YouTube-videot kännykällä. Haluatteko te oikeasti nähdä mun vlogimatsku tällä kännykällä? Tosiaan sit meidän Espanjan Cinematic Vlogista ei tuu mitään ennen kuin mä saan uuden kameran. Ja mä aion käyttää varmaan sitten mun kaikki rahani, mitä mulla tällä hetkellä on, niin sitten siihen kameraan. Ja... Niin, varmaan autokoulusäästötilit joudut ottaa siihen. Siis enhän mä mitään autokoulutua kuitenkaan tarvimaan, kun tulevaisuudessa ihmiset ei saa ajaa autoja, vaan siinä on no automaattisesti ohjautuvia autoja. Joo, semmoista. Olisiko tää video sitten tässä? Että... Moro! Boom! Tai anteeksi. Se on moro siis. No niin, mä näytän läskiltä, kun toi menee toi mirror tosta pois. Niin, mäkin näytän perse. Aina huono. Mä ihmetin, että jos mirrortaa, niin eikö se pitäisi myös mirrortaa meidät toiselle puolelle?